Tervehdys. Suomalainen ja ruotsalainen menivät tapaamaan norjalaista ja kaikkien hämmästykseksi norjalainen puhui heille englantia. Kyse oli tietenkin NATO-jäsenhakemuksen jättämisestä Brysselissä NATOn pääsihteerille Jens Stoltenbergille. Ja nyt kun media oli päiväkausia lietsonut huolta siitä, että Ruotsi ehtii ensin, niin ilolla saimme todeta, että Suomen NATO-lähettiläs Klaus Korhonen tuuppasi hakemuksen Stoltenbergin käteen 7 sekuntia ennen Ruotsin Axel Wernhoffia. Suomi voitti tämän mittelön ainakin tällä kertaa. Mutta mitä pitäisi oikein ajatella siitä, että Yhdysvaltain presidentti Joe Biden oli puolestaan pukeutunut sinikeltaiseen kravattiin, kun Sauli Niinistö ja Magdalena Andersson kävivät häntä tapaamassa Valkoisessa talossa. NATO-hakemuksen jättäminen Brysselissä oli viikon sisään ehkä 4. tai 5. historiallinen päivä, kun Suomi päätti hakea NATO-jäsenyyttä, jota jos jotain saa toivoa, niin voisiko näitä historiallisia päiviä pikkuisen vähentää, muuten ne kärsivät tässä, tai tämä sana historiallinen kärsii tässä pikkuhiljaa inflaation. Mutta saapa nähdä, pelataanko Suomi ja Ruotsi tässä vielä kebab-kioskille. Nimittäin kun Venäjälle kaikkien yllätykseksi Suomen NATO-hakemus näyttää olevan ihan pikkujuttu, mikä ei tietysti sinänsä yllätä, koska Venäjähän tämän kaiken on aikaan saanut, niin Turkki pani pystyy varsinaisen basaarin. Aika pian näkyy unohtuneen se, että juuri Suomen ensimmäisellä EU-puheenjohtajuuskaudella 1999 ja Helsingin EU-huipparissa Turkki hyväksyttiin EU:n ehdokas jäseneksi, mutta ehkä Turkki ei enää sinne EU:hun niin kovasti haluakaan, tai ainakaan se ei ole viime vuosina hirveästi pinnistellyt päästäkseen EU-yhteen sopivaksi. Tiesittekö muuten, että aina kun Suomi ja Ruotsi ovat pelanneet MM-jääkiekkoa Tampereella, ottelun varsinainen peliaika on päättynyt 2-2. Viimeksikin vuonna 1965 ottelu päättyi näihin lukemiin, kun Hakametsän halli oli uusi ja maalit teki Mölli. Silloin peli oli niin kovaa, että kolmannen erän aikana hallin ulkopuolella radiosta peliä kuunnellut kansa rynnisti väkisin sisään täyteen myytyyn uutukaiseen jäähalliin. Et nykynuoriso on vähän sivistyneemmin käyttäytyvää sentään kaiketi. Kertovat, että Venäjä katkaisee näinä päivinä tai näillä hetkillä kaasun tuonnin Suomeen. Eikös tähän ikään kuin oltu pyrkimässäkin, että ei tämä nyt niin kovin kummallinen juttu ole. Kaasua komissaario Peppo.